useampi kuin mä. Miksi sä kuvaat mun suua? Kato Santtu, majuru on korkealla. No niin, nyt Keijo! Keijo lähtee pomppumaan. Nyt Keijoa viedään!
Nyt! Luovu kamerasta! Tämä kamerakin lentäisi henkilölle. Kuka ottaa Keijolta kamera, jotta hän voi vähän pomppia? Sitten ehkä laukut ynnä muut ylimääräiset. Vielä nämä taskut kiinni. Saankaan mä kuvata. Sitten makaamaan. Nurmikolla. Noniin. Hei, paljon porukkaa sinne. Ei siinä tarpeeksi. Ei, tänne vielä joku. Omituista.